Karhujen äänikarkotin, sähköaitojen lisäksi tarkoitettu vehje liiketunnistimella ja sitten siinä on kova ääni. Ja katsotaan nyt mitä täältä paketista löytyy. Vehje on nimeltään Critter Kitter. Näillä ilmeisesti pärjätään, eli täällä on tää itse laite. Ympärillä tässä on tämmönen kuminauha rämpsy, joka estää sitten veden pääsyn sinne, mihin ei tarvitsisi päästä. Paristo tulee ja kiinnitysremmi ja yksi ruuvi. Otin sitä ylös. Jaha. Tämäkin Lippusiteitä. just tuli Voisin laittaa letkuun. Olisi naulaari pistetty. Eli se ruuvikko pitäisi ruuvata johonkin, että tämän saisi ripustettua. No varmaan metsässä, jos ajatellaan, että siellä on puuta. Ja pannaanko se waterproofin alle vai päälle? Täytyy pujotella varmaankin auki, että se siinä. Ja Martin kun se näkee, niin hirveä huuto alkaa. Kyllä tämä pitää aika hyvä tarra siinä on. No niin. Vähän heitä. Sitten vielä patterin kun laittaa sisälle. No niin, pitääkö se jo kuulosuojan laittaa korvaa? Eli Niin, aina välillä joku soittaa maanomistaja, että siellä se huutaa. Niin, Se vehje. Niin sitä häiritsee ihmisiä ja elukoita, jos on... Ja minkä verran on Muuttelua. kaikkea muuta luonnoneläinten liikenteessä. Niin, että kun ei ole ihan ongelmaton laite. Mutta pianuus on positiivista. On. Ei. On. Eikä ole Paina. niinku silleen monimutkainen ja ei ole sitä puolta. Ja jos se oikein tehokas olisi, niin olisihan se helppoa verrattuna sähköaidan huoltoon ja Ois. perustamiseen. Kyllä. Todella helppo, Ei vaikka tarvitsisi niitä tarvitsisi heiniä 5 laittaa siihen. Niin. Mikä tämän hinta on? Mä en tiedä. Mutta tää olisi niin ihana, kun ei tarvitsisi niitä heiniä olla. Mutta toisaalta sitten tää on myös sellainen, että sitten on aina heinä heiluu. Mutta ottaako se heinäheilumista vai onko se sitten se infrapuna myös? Niin, en tiedä. Se erottaisi sen kasvin heilumisen. Meidän pitää ottaa tähän joku vitsa. pajumpi